Pallon viemää yhteistyössä mukana Cutter & Buck, Samsung, On Golf ja Audi. Kaikki mitä näkyy on ehtaa Savoa. Tervetuloa Pallon viemää -ohjelman matkassa Tahkovuorelle. Seuraavaksi lähdetään katsomaan mitä kaikkea Tahko tämän päivän golfarille ja lomailijalle tarjoaa. Nilsiä on vanha perinteinen emäpitäjä, niin sanotusti pohjoissavolainen emäpitäjä, erotettu 1869 Kuopion kaupungista, toiminut sen jälkeen itsenäisenä kuntana ja muuttunut kaupungiksi 1998. Ja kyllähän Nilsiässä on erityisyyksiä. Tämähän on vanha körttipitäjä, tällainen herännäisjohtaja Paavo Ruotsalainen, jota pidetään suorastaan pyhimyksenä näissä herättäjäpiireissä, niin hän on asunut täällä Nilsiän Aholansaaressa, joka on tästä Tahkosta noin 3 kilometrin päässä. Ja Aholansaarihan on ensimmäinen merkittävä nilsiäläinen matkailukohde. Sen jälkeen, kun Paavo Ruotsalainen kuoli 1800-luvun puolivälissä, niin sen jälkeen Aholansaari on ollut edelleen tämän herättäjäyhdistyksen ja heränneiden tällainen merkittävä keskus. Ja siellä on elävää, vireätä toimintaa, joka täydentää myös tämän Tahkon alueen. Tahkon matkailutoiminta perustettiin 1968, jolloin Nilsiän kunta perusti tällaisen matkailuyhtiön. Suomessahan nousi laskettelu uutena harrasteena. Se tuotiin tietääkseni pohjoissavolaisin voimin Suomeen tuolta Kanadasta, mutta kas kummaa, siihen ilmestyi myös Jörn Donner, Kalevi Keihänen, Armi Rati ja Urpo Lahtinen. Tällaisia henkilöitä, jotka kyllä haistoivat bisneksen päälle ja he haistoivat mahdollisuuden täällä Tahkolla ja sitä myötä myös investoivat Tahkolle ja siitä lähti Tahkon kehitys 1960-luvun lopulla. Ja tällä paikalla, missä nyt olemme, niin 70-luvun alussa perustettiin ensimmäinen hiihtohissi ja rinne. Mutta Paavo Ruotsalaisen menestystarina tuolla Aholansaaressa oli muun muassa osaltaan, se menestys perustui siihen, että Tahko oli lähellä, eli tämä kvartsiitti, joka on kivenä tässä Tahkossa, Tahkovuoressa, niin kvartsiitista tehtiin tahkokiviä, joilla terotetaan työvälineitä. Ja työvälineet oli myös silloin 1800-luvulla tärkeitä. Eli viikatteet ja kirveet terotettiin Tahkovuoren kupeesta louhitulla kivellä, tahkoilla. Siitähän tämä Tahkon nimi tulee. Tahko oli perinteisesti ympärivuotinen, tai sanotaan, että Tahko oli enempikin hiihtokeskus, tunnettu sellainen, ja 90-luvun puolivälissä sitten mietittiin, että miten saataisiin ympärivuotisuutta aikaiseksi, ja Tahkon kentän suunnittelu alkoi 90-luvun puolivälissä. Ja tämä vanhempi kenttä, jolla nyt olemme, niin valmistui 99 9-reikäisenä ja sitten vuoden päästä, eli 2000, 18-reikäiseksi. Ja näin Tahkosta tuli golfin kautta ympärivuotinen matkailukeskus. Ensimmäinen asia, joka otettiin huomioon, oli se, että kentästä pitää tulla pelaajaystävällinen, klubipelaajaystävällinen, koska ollaan lomakohteessa, tullaan lomalle, halutaan rentoutua, niin ei missään nimessä haluttu liian vaikeata kenttää. Ja suunnittelijaksi valittiin
tunnettu ruotsalainen kenttäarkkitehti Jan Cederholm. Tahkon Old Course on tuommoinen perinteinen puistokenttä, hyvin selkeä linjauksiltaan ja monellakaan väylällä ei tarvitse kyllä arvailla mihin päin on lyömässä. Ja takaysillä sitten kenttä huipentuu tänne järven rantaan. Täällä on pari tosi hienoa Par 4, jotka kulkee tuossa ihan järven rannassa. Kokonaismittaa kentällä on semmoinen 5600 metriä keltaiselta tiiltä, joten ihan kauhean pitkälyöntinenkään ei tarvitse olla, että kentällä pärjää. Oikeinkin mielenkiintoinen, laadukas, klubigolfarille sopiva golfkokemus. Old Course on tehty tämmöisen niemen kärkeen niin, että täältä on upeat näköalat. Joka väylältä näkee joko vettä tai sitten tuonne meidän rinteelle, josta Tahko on tunnettu. Tämä on hyvin puistomainen kenttä ja tehty kohtuullisen pienelle alueelle, mutta täällä on turvallista pelata ja lyhyet siirtymät greeniltä lyöntipaikoille. Eli tämä on myös hyvin nopea, niin kuin tämmöiseen lomagolf-kohteeseen kuuluukin. Eli ripeätä, nopeata golfia, mutta ei hosuta eikä heiluta eikä kiirehditä liikaa. Tahkon Old Coursen 7. väylä on pitkähkö Par 3, mutta lyödään melkoisen isoa alamäkeä. Mailavalinta on tietysti erittäinkin oleellisessa roolissa tämmöisessä väylässä, missä on paljon korkeuseroa. Ja vihreän vasemmalla puolella oleva hiekka ja sitten voi joskus jopa lyönnin pelastaakin, niin se ei sitten joudu tuonne vasemmalla puolella olevaan järveen. Mielenkiintoinen ja useita kertoja myöskin Suomen kauneimpien väylien joukkoon valittu Par 3. Tahkon uusi kenttä sijaitsee täällä metsämaisemissa. Se on rakennettu tosi isolle alueelle. Nuo väylät on hyvinkin erillään toisistaan, ei vaaratilanteita pääse syntymään. Takaysiä hallitsee aika monet tommoset hulppeet vesiesteet ja tuolla metsässä kun nuo väylät risteilee edes takas, niin siellä toi tuuli pyörii aika jännästi, sen kanssa saapi olla kyllä tosi tarkkana. Ja noihin uusiin golfautoihin on asennettu kätevä semmonen GPS-systeemi, navigaattorihomma, jonka helpottaa, jos ensi kertaakin tulee pelaamaan etäisyyksien arviointia. Niin se sama hänen kädenjälkensä näkyy. Haluttiin, että se sama kädenjälki näkyy myös tuolla uudella kentällä ja siinä hän onnistui. Kumminkin nämä kentät poikkeaa luonteeltaan hyvin paljon toisistaan. Eli jos vanha kenttä on puistomainen, lyhyehköt väylät, paljon tilaa pelata, niin uudella kentällä sitten vastaavasti on korkeuseroja ja haasteita. Ja takatiiltä pelattaessa niin se on lähes 6,5 kilometriä pitkä ja varsinainen kilpakenttä. Siitä voidaan virittää tarvittaessa, mutta ensisijaisesti se on tehty lomailija silmällä pitää.